Ei se ollu paha jumpscare, ei mees vittu säikähetty. No niin, tässä kaikille, mä oon Kossu 007 ja nyt me aloitetaan Bendy and the Ink Machine Jopen kanssa. Ja joo, mä oon tehnyt tästä joskus vuosia sitten videoita, mut sit se vähän jäi ja mä en muista tästä pelistä yhtään mitään. Ja nyt kun mulla on Pleikka Vitonen, Weird Flex but okay, niin mä ajattelin, että mä voin katsoa Jopen kanssa pelijakamisella kuvata tätä, niin mun ei tarvii yksin kuvata. Ja joo, ei mitään facecameja, koska me ei haluta traumatisoida ja liian paljon efforttia. Että nyt keskitytään vaan meidän hienoihin ääniin ja siihen, että kuinka vitun ihana peli tää on. Ja vaikka tää peli voi näyttää ihanalta, paitsi nää musiikit on vitu kriipit tällä hetkellä, tää on sitten kauhupeli, joten joo, et varoitan vaan. Ja Jope, jos mä lukihäiriöinen, niin haluatko lukea meille tää? Dear Henry, it's been like a lifetime since we worked on cartoons together. 30 years earlier, Joo, okei, okay, meni tosi hyvin, elikkä meille me ollaan Henry ja tämmönen kuin Joey pisti meille okei, okay, elikkä Joe Biden laittoi meille Henrylle viestiä, että siitä on niin kauan, että me ollaan niinku tehty töitä yhdessä 30 vuotta, ja se kutsui meidät sen työpajalle, ja se haluu näyttää meille jotain, toivottavasti se ei oo sen penis. Siis tää artstyle tähän peliin on niin hieno. Se on kyllä ihan svetun siisti. Work hard, work happy. Okei. Okay. Mutta jos mä oon löysä, mutta happy. No sit työt antaa sulle Viagra. You better be fucking hard when working here! Chapter 1. Vittu mikä. Voidaanko mä vaan lähteä? Mä en halua. I don't wanna do this no more. Okei. Okay. Discover Joey's secret. Joey, mikä sun salaisuus on? Vittu. Äikä se. Epilepsia. Mitä mä interaktaan asioitten kanssa? Ympyräkö se? Högö. Joo, ympyrä. Lopeta! Sattuu silmiin, mulla on valot poissa. Okei, emme ehkä tarvita sitä. What's this? I like it because... Look at he's raising the hands. What? Oh god, no! Dreams come true. Jope, tiedätkö, että unelmat toteutuu aina. Tää on mun vittu okay. Unelma päästä pelaamaan Jopen kanssa kauhupeliin. Jee! Yeah. Jee. Yeah. Eikä sua pelota. Milloin mennään oikeasti joku kauhutalo? Joo, mä en kyllä ikinä halua mennä mihinkään kauhutaloon. Viimeisemmällä kerralla mä löin semmoista maskottia vai mikä vittu lieni? Joo, mä Tivolissa aina se yksi vittu juttu. Watch your step. Okei. Okay. What if I step? Oi, tällä ihan ääni. Mitä se kuiskaa toi? Me tarvitaan vittu jotain povereita tohon noin. Joo, tässä on kato se juttu, mä en ehtinyt lukea. Anteeks, mä oon liian nopea. Kato, wow! Ne oli kätevästi just tässä. Oh niin. My god! Joo, jos me... We did it! Peli läpi! Mä toivottavasti ne, jos ne audiot tuli eilen... Toivottavasti tykkäsitte! Tää oli hyvä tää peli. Se oli hyvä, se oli tässä. 10. Vähän se enemmän jumpscareja olisi voinut olla. Joo. Me löydettiin se submarine. Joo, me lähdetään sukellusveneellä. Jos mä hypätä tänne alas. Mikä vittu? Okei, okay, turn on the ink machine. Okei, okay. Hey baby girl, you're looking kind of... you're looking kind of bad tonight. Okei, okay, siis me ei voida hypätä tästä alas. Ei, liian pienet jalat. Vittu, meillä ei ole jalkoja. Täällä on ovi auki. Okei, okay. Haluanko mä mennä tonne? I do not know. Musta tuntuu, että täällä on ainoa reitti, mitä me päästään. Täällä tää muuten pyörittää tässä samaa ympyrää. Fine. Oliko mä sprinttinappi? On, L1. Oh my goodness. Oh, mikä tällä vauhdilla ei ainakaan juosta satana karkuun. Tikkoja. Oh my god. Let's go. Noniin, nyt lähtee vittu. Kobe! What? Aaaaah! Heti kaikki yhtä aikaa. What the fuck, man? Eiku... Aa, R2. Kobe. Jos mä... Kyllä nyt on. Wow! Oi ja siellä! Se on vittu suoraan. Wow! Mä muistan, että näitä piti kerätä näitä vittu... Jotain vitun tölkkejä, mä vaan vittu juuaan niitä, en mä tiedä. Ja sitten tässä oli joku kone. Vittu... onks se tallensi? Aa, se tallensi. Ja okay. Päälotti työt. Joo, vittu ekaa kertaa oikeassa töissä. Ei edes. Ei kokemusta, ei mitään. Mä aloitin nyt. Joo, mistä mä menen kyykkyyn? Kolmio. Mä en voi mennä kyykkyyn mistään napista. Onks sä ikinä ajatellut kyykähtää?
Vittu mä yritän, mutta mulla ei oo jalkoja mitä vittu laittaa koukkuun. Ei oo polvii vittu. Ei, se on vähän se ongelma, you know. Ja täällä ei ollu mitään ihmeellistä tässä huoneessa. No Srettu. Niinku jäpä kutsu meidät tänne ja te ootu tänne, mutta täällä ei oo ketään. Täällä meillä on käyty. Mhm. Hello, Bendy. Ah, vitu miten paska alue. Kaikilla muilla on huone, meillä on kuin nurkka täällä silleen. Jep, ja siinäkin on se, että niinku kukaan ei pitänyt sitä kunnossa, on vaan jättimäinen kanssa paperia ja paskaa siinä. Niin vittu. The Dancing Demon. Ooh, scary. My girl. Mä muistan, että jotenkin noita lautaa... Mulla lauta vessa, vessakin on otettu pois käytössä. Mitä väärää joku on tehnyt? Jumalauta, Bendy, mitä sä siellä? Kosketellut. Mä muistan, että tässä pelissä oli aseen juttu, mitä piti käyttää tai jotain. Kasetti! Me vaan vittu otetaan näitä saatana... Mitä näissä on? Jotain keittoa. Beans! Bacon Eiku soup! Bacon soup. Jumalauta. Kuulostaa oksettavalta. No joo, vähän se. Siinä on joku arestikulma. Sä et kuunnellu sitä teippiä tai mikä se olikaan, sä pystyt interaktaa sen kanssa. Minkä? Aa, tossa on vittu tää vitu video soi. Ei vittu viekö, joku ottakaa se Joe Biden sieltä pois. Joo, en mä tiedä, voitte lukea itse. Se ei näytä olevan satasella meiningissä. Joo, se on vaan erittäin uskonnollinen toi Joe, vittu tyyppi. Christianity can be described in one word. Did you believe it? I'm familiar, I'm familiar. Pitääkö vittu... Mä kato, tää on vittu elokuvateatteri. Joo, jumpscare! Kuka on paskanut näitä paikkoja täällä? Mä en tiedä miksi, mutta mä vähän addiktoitunut näihin keittiin. Oot obsessoitunut nyt tähän pekoniin. Jep, jep. Joo, vois mä laittaa niinku ink pressure päälle tai jotain. Kato painaa impression shysis. Mä ei saa mun laittaa. No can do. More beans. More beans. Even though they are not beans. Oota, jossapä! Jäpä pitun pehmällä pittu. Kuitenkin... Jesus fucking Christ, toi näyttää pelottavalle. No joo, toi oli kinda creepy. Siis musta tuntuu, että meidän pitäis ehkä me vaan mennä sinne koneen luo, mitä me yritettiin, mutta me vaan vittu tyhminä ei osattu sinne. Siis anteeks peli, mutta mitä pittu... Mitä mun pitää tehdä? I'm fucking lost. Ilmeisemmin tänne päin. Kuka tämän tiputti? Kiitoksia peli, kun annot meidän visuaalisen kluun, jotta me ollaan oikeassa suunnassa. Aa, miten vitus me ei ole päädytty tän? Oh god. I don't know, man. Me ollaan vähän spesiaaleja. Joey, vittu tekemässä rituaaleja. Vitu Hessu! What did they do to you? Hessu, hopo. Who's laughing now? Minä, ihan vitu hauska. Voinko mä interaktaa tähän Hessu hoponka? Käsipäivä. Sä oot sä käsipäivä? No joo. Miks? No, sen takia kun siinä oli käsi ja mä mietin, että ootis ottanut siitä kiinni ja vetää ässy. Ah, okei. Okay. Fix the ink mä... Okei, okay, en lue. Fix the ink machine. Pitäis meidän kerätä tähän nää vitun tavarat tai jotain. Mä epäilen, että sun pitänyt kerätä nää tavarat. Me tarvitaan se wrenchi, varmaan sen Hessuhopon sisuskaluista. Sillä oli joku sellainen siellä. Ah, okei. Okay. Sitten me tarvitaan sen nukke, mikä oli siellä yhdessä huoneessa. Jesus fucking Christ! Ai jemma! Hai, ai, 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 Bendy, älä säikäätä tolleen, siinä on siihen virranen tällainen. Miten tää tyyppi on niin rauhallinen? Who put you there? Mä olisin jo vittu lähtenyt, tää on vitun creepy meistä. Mä lähtisin jo vittu kotiin. Silleen, sorry. Mulle tuli heti mieleen. Ah, tää nimi on Boris sitten. Boris Johnson. Vegan. Vegan sausage rolls. Hei, koitan nyt take the thing. Aa, ah, yeah. Vittu näin. Okei, okay, we have the wrench. Voinko mä viisi? Siis jumalista, mulle tuli mieleen vaan tosta... Mikä se peli oli, ne vitun nuket, tai sitten amnesiasta ne saatana ritariharniskat, jotka liikkui. Tai mitäs noin vitu... Noni. Wow. Me tarvitaan kirja, joku... Toimen ollaan nähty. Eikö tää ollut se, mitä sä yritit sanoa mulle? Se saattoi olla se, joo, kirja, nukke, soittu. Musiikkia. Ink. Hei se ink, mä näin joku ink bottle siellä yhdessä mestossa, en mä tiedä. Mikä on täällä ollut? Siellä oli se ink, niin vilkaistaan onko se. Ei muuta kun se pitää olla semmonen ruukku. Niin se pitää olla semmonen. Ai kato, täältä löytyy tää. Mä melkein voin vannoa, että mä luulin nähneeni sellaisen täällä. Apparently I was lying. En ollu.
No, miksi on pääkallo? Niinku, joo, mä tiedän, että se on myrkky, mutta kuka on silleen, että joo, mä tapin nyt hörpyt. No vittu, siinä on syynsä, minkä takia joka ikisessä päivittäisessä laitteessa on nykyään se, että ei saa syödä. Niin, koska joku muuten tekee se. Siellä? Täällä on musiikkihomma. Yes, tää ei mitään hauskaa pidetä. Tää tultiin ryppää ja oksentaa. Ja nukke. Oliks mä mitään muuta vielä? Ei mun mielestä. No. Mennään viemään nää ja vilkaista oliko vielä jotakin. We should have everything. Kirjaa meillä ei oo. Kirjaa me tarvittiin. Kuka vittu tarvii kirjaa? Saatana 2022. By the way, quick save, mua pelottaa. Ne tulee aina kun me laitetaan noita. Mutta mistä me löydetään kirjaa? Mistä me niinku... Where is the goddamn library? Where is the Bible? Tuo, varmaan jokaiselta alueelta löytyy yksi, niin meidän pitäis vaan mennä jonnekin missä me ei olla oltu. Ja nyt Jope meni mutelemaan pelottaa. Se hylkäs mut. How dare you? Sieltä alalta me ei mun mielestä löydetty periaatteessa mitään itemiä, niin musta tuntuu, että se voisi olla se, mistä me löydetään se vika. Ei, tässä on kirja. Noin, let's go. Meillä on kaikki. Mä luotan, että sä löydät sen kirjan. Mulla on vitun massiivinen kuin sieltä. No, mä löysin sen kirjan. Nice, pokers. Joo, no niin. Nyt hopefully mä en missaa mitään säikytystä. Niin, no mä nyt laitan tän päälle tän vitun jutun. Restore ink pressure. Locate the pressure valve. Hei vittu, mä löysin sen valvin siinä yhdessä kohtaa. But where is it now? Jaa, Bendy on kadonnut. Hei, se ei oo täällä. Boris, onks sulla vinkkejä? Oliks tää ovi auki muuten aikaisemmin? Vai onks mä vaan niinku tyhjän? Jesus fucking Christ, jumalauta, ei helvetti, Bendy, nyt jumaa vitun lauta, mä vittu lyö sua turpaa, saatana, helvetti, perkele. Haa. Jaa, se on joku laittu tämän vitun pyörimään tämän jutun, kun mä tuun tänne. Niin täällä oli se pressure valve, no tottakai, kun vittu Bendy kiusaa meitä. Let's go. Ja vittu, täällä on näitä vitun. Mä muistan, että ei ole hyvä juttu, jos on ink, koska täällä saattaa olla jotain monstereita. Ja toi... Koko paska muuttu vittu mustaks, okei. Okay. Turn on the ink machine, okei. Okay. Mun tää rizzaa se päälle, sen saa se vittu... Kiihottu, eiköhän. Okei, okay, Bendy, älä vittu... Vittu, älä säikäytä mua! Vittu, Bendy vittu kurkka sen nurkan takaa tossa äsken. Mä olin tässä koko ajan, mä kävin vaan, mä kävin vaan tossa mukamas muualla. Mä olin vittu laitoin itteni mykäksi ja odotin vaan, että missä kohta voi säikyttää sut. No niin, powerit on päällä, joten mulla on paljon turvallisempi olla. Mut miksi täällä on pimeetä nytte? Minä, jos mä laitan powerit päälle, eikö täällä pitäis olla valosampaa? Not the opposite. The world is full of ink. Oh, the ink is full of... zinc. Mennäänkö tsekkaa Boris? Mennään tsekkaan Boris. Boris, miten menee? How are you doing? Joo, niin tässä oli jotain ovia, mitä mä sain auki. Go check it out, vai vilkaisitko se jo? No siis, no se vaan vie mut tästä niinku läpi, en mä tiedä, että oliks... Niin, siis... tää on tää tämmönen oikoreitti vaan. Oikoreitti jostain, että jos meidän pitää vittu paeta jotain monstereita, koska tässä on jotain vittu monstereita. Silleen, conveniently. Missä se ink machine oli, oliks se täällä? Takasipäin. Sä menet nyt sitä teatteria kohti. Vittu saatana. Sitten oikealle. Mun aivot ei toimii. Oliks tää se oikea suunta minne mennä? No mitä vittua? Juokse! Vittu! Juokse aikuinen ihminen! Minä menen! Escape the workshopi! Vittu juokse nopeammin! Tää juokse nopeammin! Ei se jahtaa meitä! Ei katso taakse vittu! Mihin me mennään? No ulos! Okay. Vasen! Okay. Run, boy, run! Se oli pelissä, okei. Okay. Au. Come. Hei! Train the ink! Mistä? Ink the train! Vittu takas! Mitä? Tuo. Joo. It's better to come in the sink. The sinky to come. Yes, uusku joku on. I don't know. Ai niin, me voidaan kyllä liikkua tässä samalla, kun me kuullaan. So anyway, me ollaan kusessa. Ranger kiva. Ei, me ollaan inkissä. Ei edes ollut paa jumpscare, ei me edes vittu säikähetty. Ei, me vaan, me feikataan näitä viuseetakin. Totta kai.
Me ollaan alfa-meilejä. Me joo, ei ainakaan kun se housuu. Mitään. Joo, kato. Tää on vähän tällaista, pitää esittää. Ei mitään. Jos toisin mä katsoin, että siinä oli joku, vaikka se oli vaan toi vitu cogwheel. Mitä vittu? Älä säikettele mä noin. Clear the path. Tip an axe may come in handy. No mistä me löydetään vittu axe body spray? No niin siinä. Let's go! What up? Niin kato, me voidaan tähän näin. Onks tää nyt se Minecraft? Joo. Let's go. Nyt jos se vitun monsteri tulee meitä vastaan, niin mä vittu huitasen. Kisu kommentoja täältä taustalta, että vittu tootte nössi. Vittu, mikä saatanan rituaali täällä on? Miks tää tärri? Oh god. Flashback! Me nähtiin se submäri! Me nähtiin se! Ei! Puhuta sukellusveneestä nyt tuli. Liian varhaista. Aha, chapter 1 oli aika nopea. Pitäisikö vaan tehdä jaksoja per chapter? Joo. Tää oli tässä jätkät, morjesta! Joo, mä ajattelin, että pitäis tässä, että... Joo, me löytiin meidän pää. Miks tää tyyppi on niin rauhallinen? Sinne... Hei! Jos se on vaan muuten rauhallinen ihminen. Mieti, että se olisi niinku satana sen moodissa sitten, kun sillä ei tapahdu niinku mitään. Se on niin rauhallinen. Tuo on niinku se maksimi, miten se... Ai, kyrpä! Mitä Lili? Okei, okay, kiitos tästä kommentista. Ai, kyrpä. Mut joo, jätetään tää jakso tähän näin. Kertokaa kommentissa, mitä mieltä ootte. Jos haluatte, että tää mahdollisimman pian uusi jakso, niin jättäkää tykkäys. Ja joo. Että kuvataan vetää chapteri kerrallaan. Mä en yhtään tiedä, oletettavasti tässä on varmaan 5 chapteria niinku yleensä videopeleissä. I don't fucking know. Au, mitä vittu? Joo ja ai! Joo, en mä tiedä, bendi hyökkää jopen kimppuun tällä hetkellä. No vittu, se käy! Vedä kotti käteen! Hei, okay.